Se on Teuvo taas tässä terve ja tervetuloa taas Ranskaan ja nyt ollaan täällä kaupalla Klassin yhteistyökumppanin kaupalla ja meidän pitäisi ajateltiin myydä tää meidän paalipihti. Myydään se pois. Sitten katsotaan huvikseen, paljon se, kun se onpa muuten melkoisen likaisen näköinen traktori. Mitä se sanoo, että 17,5 tonnia maksaisi viritys. Sitten olisi 180 heppaa. Ajatellaan, että niinku 10 tonnin laitat, niin saat 10 heppaa ja 17 tonnia, niin saat 50 heppaa. Niin semmonen homma. Nyt meillä olisi 10 600 euroa rahaa ja nyt meidän pitäisi ostetaan ne paalipihdit tuosta tuommoiset 600. Sitten mennään tänne otetaan tuo 18 metriä ja rikkakasvien pistesuihkutus. Vuokraa 3000 ja sit tarvitaan kasvimyrkkyä 1. No niin, otetaan noin paalipiikit tohon mukaan ja sitten ruiskut taakse ja anteeksi äsken tuossa ihan muutama sekunti sitten niin oli se verran, että lapset piti tuossa pikkasen meteliä tuossa ihan seinän takana, niin saattaa kuulua tosta videon läpi, mutta mä en ehkä editoisi sitä nyt sitä pois, mutta katsotaan. Mutta tosiaan palataan tähän ja satasko me muuten, me ei saada näillä paalipiikeillä kyllä varmaan mukaan. Ois kyllä kätsä. Ei me saada. Meidän pitää varmaan käydä ostaa noi palletforkit vielä tuosta. Ja mut mennään nyt ruiskuttaan noi kasvimyrkyt tonne. Ja sit sen lisäksi niin me voitais levittää tänään vielä no. Vitsi, nyt tuli oikasulku. Ei vitsi. Nyt on Teuvolla dementtia. Levitetään noita nestelannotetta, just sitä. Olipas vaikea. Ei niin, aina ei voi muistaa näitä, mitkä nämä on nämä käsitteet, mutta levitetään nestelannotetta ja näille pelloille ja saadaan sitten ensi kevääksi sitten nuo ruohopellotkin sillai kuosiin, että niistä saadaan vähän parempi niinku sato. Ja tossa toisessa pellossahan oli vähän parempi muistaakseen. Kun jos menee täsmäviljely tohon.
sato. Niin kuin näette, niin tää alapuoli oli vihreätä ja keltaista ja sitten tää oli enimmäkseen tällaista oranssia, niin se on vähän pH niillä on normaali. Nyt ne tarvii kyllä kaikki typpeä. Mutta käydään ruiskimassa noin meidän muutama pelto ja sitten mä lupasin käydä tuolla tierilläkin ruiskuttamassa tierin pellot. Nythän on semmonen, että kun on ensimmäinen kasvukausi, niin meidän ei tarvi vielä käyttää noita kapeita renkaita muistaakseen tässä, vaikka meillä on tuo sadon tuho päällä. Mut ruiskataan tähän laitetaan laitteet on vähän tohon. Otetaan toi ohjausapu päälle. 18 metriä taisi olla se. Joo. Pistetään noin. Katsotaan löytääks tää täältä. Kai sieltä jotain rikkaruohoja löytyy, mutta saadaan sitten kauttaaltaan hyvät pellot ensi kevääksi, niin päässään sitten ihan alkukesästä varmaan puimaan tätä. Ja joo, käydään tosiaan tierillä lannottamassa. Ja pitää katsoa vielä, että olisiko siellä jotain lannotuskeikkoja tuolla oiskohan siellä mitään? Toho. Täällä olisi lannotustakin. 62. No tuolla meidän yläpuolella. Ei paha. 58. Tuolla perällä ei paha. Ja 30. No sinne on matkaa. Mut periaatteessa nämä 58. Sit saatais kuitenkin 7 tonnia. 7 tonnia rahaa. Jos kävis ruiskuttamassa ne ja ja sit nuo lampaat pitää saada. Mä luulen, että ne lampaat otetaan sisään joulukuussa. Ennen kuin lumi tulee, niin pyritään ottamaan ne pois. Mut luultavasti mie niitän ton niitten tai sit mä otan ne lampaat nyt jo tänään illalla sitten offscreenin viimeisenä hommana ja niitän ton pellonkin samalla, niin ois sitten sekin hoidettu. Se ois ehkä parempi niin. Mutta joo, tällaista ruiskuttelua täällä ja ruiskuttelua siellä. Tää on vähän niinku pellot kuntoon niinku talveksi, niin noin. Siellä on vähän oli rikkaruohoa. Onkohan nyt
pelto käyty läpi. Katsotaan tuolta. Tosta me ei sitä saada vaan rikkakasvit. No ei siellä se on. No tossa on tommonen pieni pläntti. Käydään se vielä ruikkasemassa ja sit vielä ruikin noin muutaman pellon tuolta ja nähdään sit varmaan noissa lannutushommissa jossain vaiheessa tänään vielä. Tosta noin. Onks nyt? Nyt on vähän niinku kaikki. Pistetään laite kasaan ja oliks no tossa ei näy ollenkaan. Me voitais vilkasta se nopeasti siitä. Tuolla ohrapellossa on. Mut sitten tohon alfaan mä en tiedä onks siihen tullut nyt ollenkaan rikkaruohoin jämiä. Käydääs vilkaisemassa nopeasti. Rikkakasvi suuri. No ei siinä kyllä oo. Ihan vähän jossain siellä täällä. En mie ehkä tohon käy nyt spruittailemaan. Mut joo, mie käyn ruiskuttamassa tuon seuraavan pellon ja sit katsotaan, jos lähdetään tonne tierinpeltoja ruiskuttaa, niin niistäkin sitten saadaan sieltäkin sitten rikkakasvit pois, niin mie palailen ihan hetken kuluttua sitten. Vielä tänään illalla tehdään tässä jotain ja siirrytään sit vasta huomiseen. Tässä on niin paljon tekemistä taas, että niinku ei tiedä oikein, että mistä aloittais tai mihin lopettais, mut joo. Palataan ihan Kotvasen kuluttua. No niin, nyt on omat pellot on tai rikkaruohot on hävitetty ja Tierin pelloltakin ne on otettu ne kaikki rikkaruohot pois, mitkä siellä oli näkyvissä ja nyt ollaan käärimässä näitä meidän paaleja. Ja tää on ainakin tähän asti mennyt oikein nätisti. Mä päätin, että mä jätän nää tähän peltoon ja hakee sit aina tästä, kun tarvii eläimille ruokaa, niin käy hakemassa sitten tästä pellolta, että näähän ei mene miksikään nää rehupaalit tällä pellolla, vaikka ne talveksi jääkin, mut noi heinäpaalit pitää vielä keräillä pois ja sitten ne lampaat pitää siirrellä ja sitten joo. Otetaan nyt kuitenkin ensin nää rehupaalit tästä tuonne käärimeen ja sit sen jälkeen haetaan noi heinäpaalit tosta pelloilta ja sitten tosiaan niin sen jälkeen niin käydään hakemassa ne lampaat tonne meidän tuonne Lampolaan sieltä pellolta. Ja talvehtimaan ja sitten lasketaan sitten keväällä taas sitten ne sinne pellolle ja meinasin kyllä vielä tänään, että oisin niittänyt sen pellonkin pois. Turha sinne on jättää sitä ruohoa. Tai otetaan sekin sieltä talteen, niin saadaan sitten sekin pelto vähän hyötykäyttöön ja se
se ehkä paremmin kasvaa vielä, kun se ei ole niin pitkää ruohoa talvella, niin se paljon paremmaksi muuttuu sitten keväällä sit se. Noin. Täällä on vielä jokunen paali kyllä. Mä en muista monta näitä tuli. Tuliko näitä 20? Kyllä yli 25 näitä oli kyllä, se on ihan varma. Mut joo, miä keräilen nää tohon pötköön ja nähdään myös sitten kun on noita heiniä aletaan raahaamaan tuolta pellolta pois, niin sitten vähän paremmin. Tuonne on näköjään jäänyt yksi paali tonne viereen. Otetaan sekin sieltä pois. Mut joo, nähdään hetken kuluttua sitten tuolla niin sanotusti heinähommissa. No niin, nyt on heinät sitten pellolta pois ja samaten rehut on tonne kääritty kaikki. Täällä on nyt heinää sitten laitettiin tänne. Tää on vanha laakasiilo ja ajateltiin, että käytetään tätä nyt sitten vähän niinku paalivarastona meille. Katsotaan nyt, että miten tarviiks me sit jossain vaiheessa tehdä rehua ensi vuonna, mut ainakaan nyt tänne ei tule, niin nää saa olla täällä oikein kuivaa ja sen semmoista, niin ne säilyy täällä oikein hyvin. Ja joo, minä siirsin ton puimurin pois tonne. Sehän oli täällä silloin. Ja sitten jätettiin toi leikkuupöytä tohon. Mut käydään nyt kaupalla. Palautetaan samalla toi kääriä ja sitten katsotaan ne se kärry, että saatais sitten lampaat sitten tuonne pois tuolta kylmästä. Minä laitoin nämä toiset, tai siis osan paaleista tuohon ja toisen mokoman sitten tohon. No niin, saatiinhan myös se kiinni. Käydään viemässä tää tuonne kaupalle ja otetaan sitten se tosiaan se eläinkärry vuokrataan sieltä ja katsotaan miten sit saadaan hommat tehtyä tänään. Sehän pitäis vielä niittää se lammaspelto, mut onhan tässä vielä tunteja aikaa, kello on vasta 7. Kyllä se rupee niinku Teuvokin tähän aikaan jo väsyttämään, kun painellaan täällä kuule ympäripyöreitä päiviä. Teuvo lähti lomalle ja Teuvo ei ole lomalla, tai ei ole lomaa nähnytkään tää homma. Noin. Noin.
Nyt päästiin kaupalle ja jätetään tää tuohon. Kauppias saa sen sitten siitä. Oho. Mitäs Teuvo nyt oikein puuhailee? Kauppias saa sen siitä sitten hoitaa eteenpäin. Noin. Ja käydään ennen kuin kaupat menee kiinni, niin käydään vilkaisemassa, että minkä verran maksaisi, jos vuokrattais meille eläinten kuljetuskärry, niin katsotaas Täällä on muutama semmonen, tossa olisi tommonen vähän pieni, mutta se on ihan liian pieni, mutta toi olisi semmonen 10 lammasta. Ja kivan värinen. Ja vuokrataan 499 €. No ei ollenkaan huonon hintainen. Otetaan se. Vuokrataan. Ja käydään tosiaan hakemassa lampaat sieltä laitumelta pois. Ja Noin. Oi anteeksi. Tää rupee sujumaan pikkuhiljaa. Nyt on kaikki niinku pellot on mintissä. Rehua on tehty. Siellä on Tierrin rehutkin tuolla. Ja niin. Onhan sitä tähänkin jaksoon nyt tehty taas jotain, mutta otetaan vielä ne lampaat. Sitten katsotaan, että niillä on varmasti ruokaa. Minä vein sinne sen ison paalin, muistatteko minkä paalasin vahingossa? Vähän liian ison ruohopaalin, mistä ei sit saanut tehtyä rehua. Ja sitten tossa huomasin, että tossa oli toisella pellolla, siinä oli yksi semmonen pienempi ruohopaali vielä. Ja sekin vietiin sit, minä vein ne tuonne lampaille sitten ruuaksi. Siellä on 15 000 litraa vai peräti 20 000 litraa nyt ruokaa niille, niin nää veikkaan, että ne pärjää oikein nätisti siellä. Ainakin jonkun aikaa. Sittenhän meillä on sitä heinää, mitä me voidaan niille syöttää. Ja joo. Minä meinasin ensi talvena, niin minä meinasin laittaa ne nuoret lampaat tänne pihalle ja jättää ne isommat lampaat sitten sinne lampolan sisään. Katsotaan päästäänkö me nyt. On vähän pidemmän puoleinen taas meni nätisti. Eihän minun olisi kyllä tarvinnut tänne ulos tulla, minun mielestä. Sehän olisi riittänyt, kun minä olisin... No. Missä se on se triggeri tuossa nyt? Nyt ei taas meinaa löytää millään sitä.
Pistetään tuota nuo päälle. Siinähän se oli. Miten se ei antanut minulle sitä? No mut peruutetaan tää. Saataisko me se käännettyä tuohon? No nyt se tulloo sieltä. Otetaan ensin lampaat kyytiin. Siirrä perävaunuun. Noin. Siellä on lampaata. Kaikki 10 kyyvissä. Oi. Ajetaan tuonne. Saadaanko me kääntymään tää yhdistelmä tästä? Ja luulen, että tää on väärä reitti mennä täältä, mut kokeillaan jos päästäs. Vähän se Noin, ja sit siirretään varmille noin. Ja siellä on nyt lampaita sit on siellä. Ja sit pitää hakea vielä minun pitää esitellä teille sitten meidän yksi ja kuulin Tierillä sellaista, että silloin semmonen mainetta on niittänyt. On kyllä kapea tää reitti täältä. Tää on helpompi tulla tänne pihaan kuin lähteä pois. Mut melkoisen verran muuten tulee mutaa tosta, kun on vähän ajeltu koneella tässä. Mut joo, se noin, vilkku oli jäänyt päälle eikä saatu sitä oikein pois, mut että kun meillähän on vaan niinku lampaita, tai siis tuolla, mut täällä on kuitenkin vähän muutakin kuin lampaita. Et täällä on tämmönen Rudolf-niminen pässi. Ja Rudolf on erittäin kiltti. Tää edellinen omistaja sanoi sitä, että se on niinku harvinaisen kiltti pässi. Ja katsotaan missä Rudolf. Sieltähän hän tulee tännepäin. Mää. Ja se otetaan Rudolfikin mukaan sitten tuonne Lampolaan. Rudolfilla tuli ilmeisesti jano. Mut joo, nyt se Rudolfi onneen hävis. Äsken se oli tossa, mut nyt se minne se hävisi? Onko tuolla? Siellä on Rudolfi. Noniin, morjens. Mutta komian näköinen eläin on.
Kyllä. Otetaan Rudolfista kuva. Katsotaan, jos saataisiin joku hyvä kuva siitä. Tossa tulee vähän varjo tonne eteen. Tai taakse siis. Se Rudolf ei ole kyllä mikään valokuvauksellinen yksilö, mutta katsotaan, jos saataisiin siitä jonkun näköinen otos teille. Mut joo, no ei siinä. Otetaan Rudolfi kyytiin ja viiä sekin tonne, niin päästään sitten niittämään tää pelto ja sit huomenna jatkeleen hommia. Mut tosiaan Rudolfi on meidän ainoa pässi ja toivottavasti se sitten noista kymmenestä lampaasta niin saa sitten pökittyä tiineeksi sitten muutaman, niin otetaan Rudolfi mukaan. Noin. Nyt meillä pitäisi olla Rudolfi kyydissä. Ja Teuvo on aidan pielessä kiinni. Yritetään päästä täältäkin sitten jotenkin pois. Noin. Ja nyt ei tarvilla... Siellähän on muuten villaakin näköjään tullut. No mutta... Sehän passaa. Mutta joo, pistetään Rudolfi tuonne lampaitten kanssa sitten talveksi ja toivotaan, että Rudolfi saa sitten niin sanotusti taikoja tapahtumaan. Tänne oli helpompi mennä ehkä täältä päin. Sitten taas poistulo niin on vähän vaikeampi. Nyt meni aika nätisti. Siinä on ja siirrä varmille. Ja nyt niin kuin nähdään, niin siellä on Rudolf ja se on siellä oven pielessä heti jo kokeilemassa. Josko sais on se komian näköinen otus on kyllä. Se on ihan innoissaan kaikki täällä. Rudolf on ilmeisesti Tierin vanha pässi ja nää on sit, en tiedä onks nää niinku, nää pomppivat, niin onks nää sitten Rudolfin aikaansaannoksia sitten, mutta toivottavasti nyt tulee sitten enemmän talven aikana sitten noita pikkukaritsoja, mutta tämmönen, että meillä on tommonen Rudolfi täällä ja lampaat on nyt sisässä. Niillä on ruokaa aika paljonkin. Ja joo, minä lähden varmaan käyn palauttamassa tän kärryn. Me tarvitaan tätä seuraavan kerran sit vasta sitten keväällä, kun siirretään noin karitsat tuonne pihalle tai kaikki. En ole vielä varma, että meneekö kaikki sinne, mutta jätetään tuo kärry tuohon ja minä lähden niittämään sitä lammasaitausta ja myö nähdään sit huomen aamulla sitten ja katsotaan, että mikä on joulukuun
hommeliinit täällä. Mutta kiitos kun katoit ja nähdään tosiaan sitten taas seuraavassa jaksossa. Ja ei muuta kuin, että pistät kanavatilaukseen ja tykkää videoista ja saa jakaa videoita ihan vapaasti. Ja joo, minä päättelen tän tähän ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Jeps, se on morjes.